on Paavo ja tänään tää on mun ensimmäinen video mun omalla YouTube-kanavalla. Jee! Kaikki tykkää Paavosta vai mitä? Hyvä, että kaikki tykkää heitä. Ja niin sitten kävikin niin, että Paavo halusi tehdä ekan videon ja tällä kertaa minä aion Minä aion piirtää Paavon. Joo, kiva. Tässä on paperi ja tässä olen minä. Niin nyt aion piirtää Paavon. Vai mitä? Tettynä siis toi nallekarkki auttaa nyt vähän tässä piirtämisessä, että mä saan joskus edes tehtyä mitään, niin se auttaa nyt vähän, miten mä saan tämän kameran. Mä keksin. Tällä kartilla auttaa mua vähän nyt piirtämisessä. No niin, Paavo. No niin. Moi. Se on tällä hetkellä nyt tällaisessa vaiheessa. Seuraavaksi tehdään vaikka Paavo sun korvat. No niin, Paavo. Niin. Sitten tehdään Sitten tehdään sun silmä. Setti. No niin. Paavo, sä saat itse valita sieltä sinisen. Tää on liila Paavo. Nyt me löydettiin sininen. Niin nyt Paavo alkaa värittämään itseään lisää. Eli siis seuraavaksi Paavo otetaan tää siniseksi. Ja sitten se tarvitaan vielä pinkkiä. Ja missä on tehdään sen suu ennen sitä. Nyt se piirros on valmis, niin nyt me voidaan näyttää se teille. Siinä olen minä. No niin. Tää video on tässä. Tykätkää videosta. Tilatkaa kanava. Moikka!